Nyt on tätä 33 vuotta tullut täyteen Pekalla. Jeesus Kristus kuoli 33,5-vuotiaana. Hänellä oli puoli vuotta tästä eteenpäin eliaikaa. Hän ties sen, kuinka paljon sulla on. Raamattu ei lupaa sulle mitään täydellistä elämää. Ei sano, että sä saat kaiken mitä sä haluat ja kaikki olisi mahtavaa niin paljon kuin sä elät täällä. Jos sä rupeat miettimään sun elämää ja sä mietit, mitä mä oon saanut tähän päivään asti, mitä mä tuun saamaan myöhemmin aikaiseksi, mitä sä menetät, jos sä otat vastaan Jumalalta jotain, mikä on maksanut hänelle kaiken. Mikä menetys se on? Ajattele, jos joku tulee tarjoamaan sulle sitä lahjaa, että sanoo, että mulla on tässä lompakko, mulla on siellä 15,000 €. Haluatko sä sen? Mä haluaisin antaa sen sulle ja sä nauraisit, että ei, mitä mä tollasella teen? Mä annan sen ihan ilmaisena lahjana sulle, koska mä tiedän, että sä tarvisit sitä. Ja sä nauraisit ja hylkäisit sen. Samalla tavalla ihminen voi tehdä Jumalalle joka päivä. Joka päivä nousi ja ajattelee, mulla on kauhea päivä, mutta ei sano Jumalalle sitä, että mitä mä voisin tehdä Jumala? Mitä mun elämään kuuluisi? Mikä on mun tarkoitukseni tää maailmassa? Jos mä vaikutan johonkin toiseen ihmiseen jollain tavalla, onko se hyvä vai onko se paha? Taakotanko mä jotain toista ihmistä? Pyydänkö koskaan anteeksi, jos mä oon tehnyt jotain tyhmää toiselta ihmiseltä? Miksi mä en tee sitä toisille ihmisille, mä en tee sitä Jumalallekaan? Mä joka päivä Jumalaa juoksee pakoon ihminen ja sanoo, että ei kyllä mulle kelpaa, kyllä mä tiedän miten ne asiat. Mieluummin luottaa, siis myöntää, tehdä näin. Maailman yksinkertaisin asia on myöntää Jumalaa edessä, sanoo, että mä en tiedä yhtä paljon kuin sä tiedät. Sä tiedät, mitä mua kohtaa sen jälkeen, kun multa loppuu ymmärrys ja elämä loppuu. Pelasta mut kaikelta siltä, mitä mua kohtaa. Kaikelta siltä, mitä sä tiedät, että mua kohtaa. Se on se, mitä Jeesus tekee. Jeesus tulee sillä tavalla, että hän 33,5-vuotiaana kuoli meidän syntiä edestä. Hän oli synnitö. Hänet haudattiin ja hän nousi kuolleista kirjoitusten mukaan. Se oli Raamatun mukaan, mitä tarvittiin. Jumalan piti nähdä, että joku ihminen elää täydellisen elämän. Minkä takia Jeesuksen piti elää täydellinen elämä? Koska meistä kukaan muu ei pysty siihen. Jos Jumala vaatisi meitä täydellisyyttä, me ei pystyttäisi antaa sitä. Miksi valehdella Jumalalle? Miksi valehdella läheisille, että mä oon hyvä ihminen? Mä oon tehnyt hyvin, mä aina teen hyvin. Mä yritän parhaani, mutta kun se ei riitä. Kun se on sama, että sä meet johonkin tonne noin urheiluotteluun ja muuhun, sä oot, mä yritän parhaani. Sä et oo treenannut ja sä teet, niin sä et silti pärjää. Se, mitä sä yrität, ei riitä. Jumala vaatii täydellisyyttä ja Jeesus Kristus antoi sen. Ja Jumala hyväksyy jokaiselta ihmiseltä, että jos minä annan. Mä sanoin, että Jeesus, ole minulle se pelastus. On se, mitä sä teit. Sinä, mitä ansaitsit. Ole se pelastus. Niin Raamattu lupaa, että jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Ja se nimi ei ole Jehova. Siellä sanoo, että ei ole annettu taivaan kanne alla mitään toista nimeä, missä meidän pitää pelastumaan, se on Jeesus Kristus. Jokainen ihminen pystyy tekemään tämän asian, se ei ole mikään maailman vaikea asia. Ja sitä ei kutsuta uskovaiseksi tulemiseksi, sitä ei kutsuta uskoon tuloksi, sitä ei kutsuta miksikään tällaisiksi, vaan sitä kutsutaan pelastumiseksi. Raamatti kutsuu sitä pelastumiseksi, koska sä pelastut kaikesta siltä, mitä tapahtuu sulle Jumalan mukaan. Ja jos ei sulla ole Jeesusta, niin mikä sua kohtaa? Raamattu puhuu sellaisesta juutalaisesta, jotka elää täydellistä elämää niin kuin sillä lain mukaan, niin he puhuu siellä, että ketkä meistä pystyy elämään ikuisissa liekeissä. He ties jo sen, että ihminen on matkalla jonnekin sellaiseen paikkaan, joka ei ole tarkoitettu ollenkaan ihmiselle. Kuka haluaa lähteä helvettiin täältä? Kuka haluaa lähteä kuolla, ajatella, että mitä mulle käy kuoleman jälkeen? Jos ei sulla ole ketään ihmistä, joka lohduttaa sua, eikä ketään tällaistakaan, miten sä itsellesi lohdutat ja sanot, että kyllä mulla asiat on hyvin. Kyllä se Jumala varmaan muista jotenkin ajattelee, että se on samalla niin kuin muutkin, niin kaikkihan saa samalla tavalla. Ei. Jumala pyytää meitä jokaista ja sanoo, että Jumala on käskenyt jokaista ihmistä katumaan. Jokaista. Ei ole ketään ihmistä, jota Jumala ei olisi käskenyt katumaan. Raamattu sanoo, että ihminen parhaassa tilassaankin on yhtä kaikki turhuutta. Paras ihminen, jonka sä tunnet, on turha ihminen Jumalan edessä. Koska se ei voi ansaita mitään sellaista, mitä Jumala haluaisi. Ainoa asia, mitä Jumala haluaa nähdä sinullakin, on Jeesuksen Kristuksen ansiot. Ja sä voit pyytää niitä tänä päivänä. Tee siitä ihan tämmönen rukous vaikka. Herra Jeesus Kristus, minä olen syntinen, niin kuin Raamattu sanoo. Mä en välttämättä tunne kaikkia syntejä, niin en, mitä kaikkea mä oon tehnyt. Mutta mä uskon, että mä oon syntinen ja mä oon tehnyt väärin sun edessä.
pelasta mut Jeesuksen Kristuksen ansioihin perustuen. Mä en mihinkään muuhun laita mun luottamustani ja uskoani. Pelasta ainoastaan sen tähden, mitä Jeesus Kristus ansaitsi minun edestä. Ja sä voit luottaa Raamatun mukaan, että sä oot ikuisesti pelastunut sinä hetkenä, kun sen sydämestä sanot Jumalalle. Sä voit tehdä sen sun pään sisällä, sä voit tehdä sen kaupassa, sä voit tehdä sen tässä ja nyt. Mutta tee itselle selväksi pään sisällä, että kyllähän mä haluan se. Miksi mä en ota sitä, mikä on parasta? Miksi mulle kelpaa kaikki semmoinen niin kuin ympärillä oleva asia? Se on varmasti hienoa ajatella niin, että mä oon hyvä ihminen, mutta uskoo se, mitä Raamattu sanoo, että meitä ei ole yhtään hyvää. Ei ole yhtään ihmistä, joka etsii Jumalaa. Kaikki on pois poikennut siltä tieltä. Se on, mitä Raamattu sanoo. Se koskee minua, se koskee sinua. Myöntää sen. Se on helppoa, kun myöntää Jumalalle, että okei, sun standardi on niin kova. Mä hyväksyn sen, että Jeesus Kristus, ole minun pelastukseni. Pyydä sitä tänä päivänä pelastuu. Ja Raamattu lupaa, jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Se on paras sanoma. Älkää tehkö Jeesuksen ansioita tyhjäksi omalla kohdalla. Aamen. Kyllä, tässä on sellainen kysymys. Tässä on kyllä Ranska, joka on mennyt poikki. Jeesus istuu, nousi kuolleesta, kato. Mikä se on ylös, nousi ruumis. Tässä on, kun ihminen menee, kato, helvettiin ja tulijärve, minkälainen maato, saatana lohikärve. Niin todennäköisesti, kun ihminen menee tulijärveen, sitten on madon kautta ruumis, saatana, se on varmaan hivasti helvetistä mongertana matona. Mutta kun jotta pelastuksen vastaan saa Jeesuksen Kristuksen ylös, nousi ruumiin, 33-vuotiaan ruumiin taivassa. Ja Jumalan ruumis fyysisesti, jos ei tule Jumalan ylös, nousi ruumis. Se kannattaa miettiä, haluatko katkenut ranskainen lörtsy, vai haluatko Jumalan kautta ruumis. Mietin yksi vielä viimeinen kommentti. Kun ihminen menee auto korjataan, me eikö sanoa, että automekanikolle mitä auto korjataan, et. Ja mitä sitten Jumalassa on tietenkin uskonnollinen rituaali, mitä sä pelastut, mieti sitä. Jos sitä automekanikolle vaihtaa vastaan, niin miksi sä vaihtat Jumalan vastaan pelastuksesta? Niin mietipä tämä. Eikö kannattaisi nyt tehdä niin kuin Jumala sanoo, kun se on asia omista. Jokainen, joka huuttaa Herran nimen pelastuu. Se on näin, se on noin. Se voi mitä tahansa mieltä, se ei muutu. Ei mun mielestä kenestä mukaan. You must be born again. Tänään on pelastuksen päivä. Ota vastaan sen. Nyt! Ankasan peittiöt on käskenyt. Y-voimaa.